Sana, joka oli tässä ihan tämän kokouksen alkuun, niin löytyy täältä Luukkaan evankelimista, sen 10. luvusta tällainen tuttu, arkinen sana tähän vuoden alkuun sopii hyvin jakeesta 38. Ja heidän vaeltaessaan Jeesus meni muutamaan kylään, niin eräs nainen nimeltä Martta otti hänet kotiinsa ja hänellä oli sisar Maria niminen, joka asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettansa. Mutta Martta puuhasi monissa palvelustoimissa ja hän tuli ja sanoi, Herra, etkö sinä välitä mitään siitä, että sisareni on jättänyt minut yksinäni palvelemaan. Sano siis hänelle, että hän minua auttaisi. Herra vastasi sanoi hänelle, Martta, Martta, moninaista sinä huolehdit ja hätäilet, mutta tarpeellisia on vähän tai yksi ainoa. Maria on valinnut hyvän osan, jota ei häneltä oteta pois. Minä luin tämän Raamatun kohdan ihan sitten tuolta Amplified Biblesta ja käänsin sen siinä. Mä tykkään lukea erikielisiä raamattuja. Ne antaa vähän sellaisia toisenlaisia signaaleja asioihin. Ja se on vähän niin kuin menisi autokauppaan ja mies menee ostaa auto, niin se haluaa auton kaikilla herkuilla varustettuna, niin tämä on vähän parempi. Meidän käännöksiä otettu aina vain valittu joku yksi sana, mutta siinä on sitten useampia variaatioita. Ja mä luen sieltä, että mutta Martta ylirasittuneena ja liian kiireisenä oli rikki revittynä suunniltaan ja hajallaan paljosta palvelemisesta. Mutta Herra vastasi hänelle sanomalla, Martta, Martta, sinä olet levoton, huolestunut, rauhaton, tuskainen ja sekava monista asioistasi. Ja tämä vähän kuvastaa sitä sisäistä tilannetta sitten, kun on lähtee paljon. Mä ymmärrän toisaalta Marttaa siinä mielessä, että jos nyt ajatellaan, että vaikka presidentti Niinistö tulisi kylään, niin minä uskoisin, että minunkin vaimoni pistäisi parasta pöytään, puhumattakaan jos Jeesus tulisi käymään. Mutta Jeesus ei ollut niin hirveästi kiinnostunut tästä ajallisesta hyvyydestä, kaikesta tästä, mitä annetaan. Mutta Martalla oli tämä, että hän halusi tällä tavalla huomioida Jeesusta, mutta siinä on syvä opetus meille. Mä muistan, kun nytkin oli, joulu oli siinä ja vaimo oli laittanut sitten kaikenlaista siinä. Ja kun lapset tulee käymään kylässä, niin jouluna tai muulla, niin nehän tulee kotiin, niin kuin 5 tähden hotelliin. Eli se merkitsee sitä, että vaimo palvelee ja lapsen lapset työnnetään sitten samalla myöskin vaimon käsiin ja minun käsiin. Ja minä sitten ajelen sitten siellä pikkuautoilla tai parpeilla leikin ja niin edespäin. Ja näin siinä kävi tälläkin tavalla, mutta sitten kun on nämä jouluruuat, niin siellä on niin monta sörsseliä, sitten on salaattia ja sienisalaattia ja tavallista salaattia ja lehtisalaattia ja niin edespäin. Ja on laatikoita, on porkkanalaatikkoa, lanttulaatikkoa, perunalaatikkoa ja voi olla kenkälaatikkoa siellä välissä. Mutta kaikenlaista riittää. Aapeli Saarisalo kääntää tämän hyvin osuvasti. Samalla tavalla muuten vaimonikin sanoi, että eikö kukaan voisi tulla auttamaan. Vähän sama ilmiö kuin Martalla, kun rupeaa olemaan, että ei pysty enää kaikkia asioita pitämään hyppysissään. Aapeli Saarisalo kertoo, että tässä taustalla oli nimenomaan tämä ruoan laittaminen, ja hän sitten kirjoittaa ja sanoo näin, että se pitäisi oikeastaan tarkkaan kääntää, että Jeesus sanoi Martalle, että Martta, Martta, älä niin moninaista ruokaa laita. Yksi on vain tarpeellinen. Ja se hyvin kuvastaa sitä, että me suuntaudumme niin moneen Jeesukselle kelpasi, että jos nyt olisi ollut vähän perunaa ja kastiketta, niin se olisi riittänyt. Tärkeintä oli se, että kuunnellaan, mitä hänellä on asiaa. Ja tämähän se pitäisi olla meilläkin, että kun meillä on tämä aika, ei ole yhtään sen pitempi kuin mitä se on ollut vaikkapa 4-50 vuotta sitten. Edelleenkin on 24 tuntia vuorokaudessa. Ja kun 8 tuntia nukutaan siitä, 8 tuntia ollaan töissä, niin siitä viimeisestä 8 tunnissa käydään ankaraa kamppailua, kuka sen saa omistaa. Siihen haluaa tulla lapset, siihen haluaa tulla puoliso, harrastukset, unelmat, toiveet. Kaikki haluaa siinä oman osansa siitä ottaa. Ja myöskin Herra haluaisi, että hänellekin jäisi aikaa hiljentyä, kuunnella häntä, mitä hänellä olisi sanottavana, ja meillä olisi hänen kanssaan keskusteltavaa. Ja emmehän me muulla tavalla opi tuntemaan Jumalaa muuta kuin tämän sanan ääressä ja Herran jalkojen ääressä rukoilemalla.
Ihan se on, kun me olemme naimisissa, niin kyllä se on tässä 40 vuotta ollut naimisissa, mutta ei ole paljon vaimoa, eikä mies ole sanonut, että kerran sanoo päivää ja sillä ensimmäisen kerran tahdon ja siinäpä se ollutkin sitten. Joo, ei siinä paljon opita tuntemaan. Ja jos meidän rukouselämämme on näin köyhää, niin on varmaa, että me emme opi tuntemaan Jeesusta. Ja sen tähden on otettava aikaa ja kun ajattelee sitä, mitä minun lapsuudessani oli, kun lumesta sulatettiin ensin vesi ja sitten pestiin pyykkiä muuripadassa ja kaikin leivominen suoritettiin isossa uunissa ja kaikki oli niin kuin raskaimman päälle, mitä siinä oli ja paljon palo aikaa siinä. Tänä päivänä on mikroaaltouuni, pesukone, sen 100 eri ohjelmaa, on minuuttivellit, pikakahvit, pikapankit, kaikki on ja pikarukouksetkin on tullut seurakuntaan. Kaikki suoritetaan pikaisesti. Niin se kertoo, että me koitetaan kaiken maailman unelmat pistää siihen pieneen pakettiin ja se voi sanoa, sanotaan niin kuin hajoaa se asia. Ei niin moninaista, älä niin montaa lajia. Ei tarvi olla, jos sun Raamattu sanoo, siellä tyytykää siihen, että teillä on elatukset ja vaatteet. Mutta harvoin me tyydymme siihen. Pitäisi olla kesämökkiä ja ulkomaanmatkaa. Ja niin kuin eräs sisar sanoi, että hän on 65 kertaa käynyt Israelissa. Eiköhän tuo nyt olisi vaikka parilla kymmenellä kerralla hoitunut tuo homma. Mutta kaikkia koitetaan ahtaa siihen ja tiedotusvälineet, televisio, mainosmiehet koko ajan pumppaa, että tämä on ihan välttämätöntä sinun elämääsi, että sinun täytyy tämä saada. Ja tuossakin kylpylässä sinun pitää käydä itseänsä lilluttamassa ja niin edespäin. Ja näin meidän aikamme menee ja Jumalan henki viittoo meitä tällaiseen yksinkertaiseen, pelkistettyyn elämäntyyliin. Amen. Kiitos Jumalalle. Ja kun me sen ajan, mitä meille jää sitä tästä kaikesta, mikä on pakko hoitaa, työelämä ja nukkuminen, niin siitä ajasta niin nipistetään siitä ajasta sitten Jumalalle se, että ollaan hänen äärellään se jalkojen juuressa. Raamattu sanoo, että se on hyvä osa. Se on osa, joka voi sanoa, että tuo sinun elämäsi virkistyksen, voiman ja elinvoiman. Mä näin niin tavattoman paljon apaattisia uskovia, jotka on aivan voimattomia ja se johtuu siitä, että niin moneen suuntaan hajantaa. Tarpeellisia on vähän, jätä ne ylimääräiset ja kun ruokaa laitetaan, niin kyllä se riittää se yksinkertainen ruoka ja yksinkertainen elämäntyyli. Ja siitä otetaan se aika, että ollaan Jumalan kanssa kahdestaan, että me muuttuisimme hänen kuvansa kaltaiseksi. Amen.